Terve. Tänään mä ajattelin kertoa mielipiteeni raketeista ja niiden ampumisesta sekä juomisesta uuden vuoden kunniaksi. Ja muutenkin mun kaikkia mielipiteitä uuden vuoden vietosta. Koska viime videolla mun piti se kertoa, mutta se menikin lähinnä siihen, että mä kerroin, mitä mä aion tehdä sinä uutena vuotena. Ja niin kuin mä kerroinkin siinä sitten, mitä mä tein sinä uutena vuonna. Elikkä aloitetaan raketeista. Ja niin kuin edellisessä videossa mainitsin, niin mä en niitä ammuskellut. Mutta mun mielipide niitä kohtaan on vähän niin ja näin. Se on ihan ok ampua niitä raketteja. Ja näin poispäin. Et siinä on ihan hyvää tekemistä ja sitten jotkut saa siitä ilon ja sitten sitä kautta saa sen tunteen, että nyt on oikeasti se uusi vuosi. Mutta niin kuin itse sanoin aikaisemmalla videolla, niin mulla sitä ei ole. Niiden ampumisesta sen verta sitten, että itse silloin kun niitä ampo, niin mulla ei ollut suojalaseja eikä mitään, mitä periaatteessa pitäisi olla. Ja mä oon sitä mieltä, että kyllä ne pitäisi olla aina, vaikka itse sitä ei tehnyt, mutta se oli virhe. Nyt jos mä nähtisin, niin totta kai mä todennäköisesti laittaisin, mutta sitten toisaalta se tuntuu sitten itselleni siltä, että mulla on jotain tässä niin kuin edessä, että niin kuin mä en näkisi jotain. Niin, en mä tiedä mikä siinä on. Mutta nuora esimerkiksi teki niitä virityksiä, niin ei. Ei hyvä. Niitä kyllä tuli tehtyä joo, mutta ja niinku kaikkea, mutta ei siitä pitäisi tehdä. Periaatteessa mun mielipide on niinku semmonen aika ristiriitainen, että hyvä, että niitä ammutaan, mutta pitää muistaa suojautua. Ettei käy mitään pahaa esimerkiksi. Nytkin oli uutisissa, että yhdelle oli tullut silmiin raketti. Ja räjähtänyt niinku silmien edessä tai jotenkin sillä lailla, mitä se oli, en muista miten se meni. Ja näin, mutta se vakavampaa ei ollut käynyt, ettei ollut sokeutunut kuitenkaan. Mutta olisi voinut sokeutua. Koska ei sitä tiedä, mitä siinä tapahtuu. Ne suojalasit on aika tärkeässä osassa varmasti. Mut sit taas juomisesta, niin sitä mä tein. Ja sen kanssa mulla ei ole taas oikeastaan sillä lailla mielipiteitä, että okei, sen verran, että kohtuudella. Esimerkiksi hirveitä kännejä, niin mä en ainakaan ottanut, enkä aikonutkaan edes. Sellaiset niin kuin sopivat, että tulee hyvä olo ja näin. Niin. Semmoinen oli just sopiva, niin semmoisen mä otin ja näin poispäin. Että semmoisia pitäisi aina pyrkiä ottaa, että niin kun ottaa sen verran, että on hyvä mieli illalla sekä myös aamulla. Eli käytännössä mun mielipiteet näistä kahdesta asiasta ja uuden vuoden vietosta on aika ympäripyöreitä. Hyvä, että vietetään, mutta muistetaan pitää hauskaa ja suojautua kaikelta pahalta. Mutta tällä kertaa mulla ei tosiaan muuta. Me keskustellaan ja katsellaan seuraavalla videolla. Se on moro.